Otetaan semmonen juttu, että laitetaan kaikki hihnaa ja sä kuljetat kaikki kolmea. Ninni. Minä? Joo. Vasempaa käteen oman koiran ja oikeaan käteen nämä kaksi vierasta koiraa. Sit sä kävelet tonne päin ja tuut takaisin. No miltä tämä koulutus on tuntunut? Hyvältä. Koira on nyt vaihdettu uuteen. Hyvin ongelma oli se, että se veti hihnassa ja haukku ja riutto. Ja ne ohitukset ei onnistunut. Niin mutta sitten se pissi sisälle koulutuksen alussa, kun sitä harmitti. Mutta oliko sitä pissaamista ollut ennen kuin aloitettiin koulutus? Eli tällaista niin sanottu protesti eli turhauman kautta pissaamista ja se on nyt jäänyt pois. Joo, hienoa. Ja nyt voit mennä ohi. Sitten vaan sovellat kaikkea oppimaasi. Ensin mennään hihnassa, sitten mennään vapaan. Okay. Joo. Tuossa kohtaa voi sanoa, kun se itse tulee sieltä pois. No niin, ihanaa kun tulit pois sieltä. Sä oon vasta niin tajunnut ton. Aattele. Tässä. Kato, väistäminen. Joo. Ei oo kuulunut aikaisemmin sen tonne sanavarastoon. Aa. Joo. Ja miksi? Miten siis se jännittääkö? Vähän. No, miksi? Ota siltä nyt hihna ja ketju veke. Noin. Sitten rentoudu. Laita se hihna sinne taskuun. Sitten pyöräytät sun olkapäitä ympäri niin, että muljahtavat kupista. Noin. Hyvä. Ja sitten käyt kyykyssä. Noin. Ja rapsutat vähän koiraa. Noin. Ihana. Sitten nouset ylös ja sitten sanot mennään ja sitten menet vasenta laitaa ja sitten hyräilet Peppi Pitkä tossa. No, noin. Mitä muuta voi kaivata? Ei muuta. Niin. Nyt mä pystyn enää. No sano nyt. No en olisi uskonut, että siitä olisi tullut noin rauhallinen.